No niin, päivää vaan kaikille. Pitkästä aikaa. Terveisiä täältä Varsinais-Suomesta, tämmöisen metsätien varrelta. Mä oon lähdössä hiihtelemään tommoselle Kolkansuon luonnonsuojelualueelle. Se on semmonen kaksiosainen, noin 10 neliökilometrin laajuinen luonnonsuojelualue. Ja mä oon nyt menossa toiselle niistä osasta, mikä on niinku huomattavasti laajempi kuin se toinen. Ilmakuvien perusteella tuolla on vielä joskus 60-luvulla tehty hakkuita paikotellen, mutta siellä on jotain paikkoja, mitkä niinku näyttäisi olevan melko luonnontilaisia, tai että niitä ei ainakaan hakattu johonkin 100 vuoteen ja näin. Mulla oli semmonen idea, että mä nyt menen tätä metsätietä pitkin sinne varsinaisen suon länsireunalle ja lähden sitten kiertämään sitä vähän niinku vastapäivään, että menen sinne itäreunalle ja vähän niinku sen suuntaisesti kohti suon pohjoisosiin ja siitä sitten tietysti länsireunaa pitkin vähän niinku takaisinpäin jonnekin tänne metsätien lähelle. Mulla ei nyt hirveästi jää valoisia tunteja hiihdettäväksi. Oli tosi huono ajokeli tuossa aamulla ja mulla on nyt jonkun verran tätä metsätietä tässä hiihdettävänä ennen kuin mä pääsen sinne suolle. Ja päiväkin on tietysti aika lyhyt. Mutta päätin nyt tulla kuitenkin, kun täällä on. Ja ensi viikollahan oli luvattu jotain lämpimiä kelejä. Lumet saattaa kuulemma jopa sulaa. Ja sitä lunta ei ole kyllä nyt. No ei ole ainakaan liikaa nyttekään. Mut tämmönen perusreissu nyt pitkästä aikaa tosiaan. Tuli ruokatunnille tänne suon itälaitaa. Tää on oikeastaan tämmönen metsäinen saareke täällä itäreunan tuntumassa. Tästä ei kyllä pääse läpi hiihtämään. Mulla on nyt safkana ihan tämmönen kaupan Pro-pussiruoka. Ja termarissa oli melkein kiehuvaa vettä. Niin vähän tämmönen helppo safkis tähän väliin. Olikin aika kova nälkä, että aamiaisesta on pitkä aika ja tossa matkalla söin vähän joulusta ylijääneitä pikkuleipiä. Terveisiä vaan äitille. Joo, unohdin tossa aikaisemmin ihan kokonaan varmaan sanoa sen, että mähän on tällä reissulla vaan yhden yön, että en sen pidempää. En oo pitkä aikaa, tai en oo hirveästi viettänyt aikaa luonnossa tässä viime aikoina. En oo nukkunut ulkona elokuun jälkeen. Silloin olin siellä Käsivarressa valtamassa, mistä mulla on videokin tullut. Mä olin tossa melkein koko syksyn meidän vauvan kanssa kotona ja vauva-arkihan nyt jatkuu tietysti edelleen ja se on kyllä ihan parasta, mutta jos on sit jotain niin ollut niin sanotusti ylimääräistä aikaa, niin mä oon sit ihan vaan huilannut tai sit mä oon koittanut edistää mun opintoja tai sitten on ollut vaan niin huono keli. Esimerkiksi syksyllä sataa aika paljon vettä ja sit toi alkutalvi, jos sitä edes voi talveksi sanoa, on Etelä-Suomessa aika vähäluminen tai lumeton. Mutta ihan kiva nyt olla pitkästä aikaa tämmöisellä lyhyellä retkellä. No niin, mä olen täällä aika lailla tän suon pohjoisosissa ja pidän tässä nyt hyvin ansaitun tauon, tämmösen välimallin tauon, eli rinkka on pois selästä, mut jalat pysyy suksissa kiinni. Otan vähän vettä ja suklaata ja sit mä lähden pikkuhiljaa tonne etelään päin. Tässä on vielä jonkun aikaa valosaa ja viimeiset
metrit sitten varmaan hiiden ihan pimeässä. No niin, pimeys alkaa pikkuhiljaa laskeutua. Mä oon tämmöisessä suosaarekkeessa nytte. En tiedä onko tää kaunein paikka missä mä oon leiriytynyt, mutta mä ajattelin, että mä voisin ehkä leiriytyä tähän. Tossa oli pari aikaisempaa paikkaa, tai siis kuljin parin paikan kautta, mitä mä olin pitänyt semmosena potentiaalisina leiripaikkoina. Mutta kello oli sit sen verran vähän ja mulla oli vielä virtaa, niin mä päätin jatkaa matkaa. Illasta on tulossa viileä, ellei jopa kylmä, niin sitäkin suuremmalla syyllä oli hyvä venyttää vielä hiihtoa. Eihän kello on nyt vielä paljon mitään, jotain 5, mutta mulla nyt menee varmaan jonkun verran tässä aikaa. Yritän etsiä telttapaikan tai leiripaikan, mutta ihan turha toivo varmaan lunta yrittää tampaa semmoiseksi tasaiseksi matoksi, kun se ei meinaa muutenkaan ikinä onnistuu. Voi olla vielä, että mun pitää vaihtaa niinku suosaarekettakin, jos tästä ei löydy paikkaa. Jos nyt löytyisi semmonen miehen mittainen tasainen pläntti, niin olisi ihan hyvä. Mä oon tosiaan tarppimajoituksessa tällä reissulla, niin ei tarvi sen koko tarpin alan verran olla siitä tasasta. Mut kattoo nyt. Tämmönen matala maja tuli. Ihan hyvä vaikka itse sanonkin. Kai mä alan vähän jotain oppimaankin tästä tarpin laittamisesta. Mä päädyin tosiaan vaihtaa sitä metsäsaareketta, että mä en löytänyt sieltä paikkaa mistä mä aluksi etin, mutta täältä löytyi sitten tämmönen ihan ok tasainen paikka. Tän saa periaatteessa suljettuukin tästä päädystä melkein kokonaan, jos mä haluun. Se tietysti meinaa, että aamulla on kosteutta, mutta se ei periaatteessa haittaa, kun mä pääsen kuitenkin himaan sitten kuivattaa kamppeet huomenna. Nyt mä laitan vähän lämmintä päälle ja tätä leiriä järjestykseen ja sit mä alan laittamaan ruokaa ja sen jälkeen pitää vielä sullatella vettä aamuksi ja sitten ehkä alkaakin olemaan jo nukkumaan meno aika. Mä en tiedä kuuluuko ton spriin palat tolleen riehakkaasti, mutta se on ihan tunnelmallinen. Mulla on tässä tarpissa tämmönen lämpöä jonkun verran heijastava pinnotuskin, niin täällä tulee ihan vähän toi niinku lämmittääkin jopa tätä tarpin sisäpuolta. Mä sulattelin vielä lunta ruoan jälkeen, niin nyt mulla on termarissa vettä aamuksi. Kävin sit siinä pienellä kuutamokävelylläkin. Seuraavaksi mä ajattelin kaivautua näihin mun makuupusseihin ja mennä nukkumaan. Väsyttää aika lailla ja eipä tässä hirveästi mitään tekemistä enää tänään oo. Hyvää yötä. Hyvää huomenta. Jos totta puhutaan, niin en nukkunut kyllä kauhean hyvin. Mä en ole saanut itteeni jotenkin mukavaksi tohon ja tyyny karkaili mun pään alta jatkuvasti ja tämmöstä. Kyllä mä sit loppupeleissä olin siellä makuupussissa kuitenkin 12 tuntia. Mä laitoin nyt kahvivedet lämpenemään ja sit mä päätin, että mä en syö nyt puuroa aamiaiseksi, kun mä en jaksa tiskailla ja tälleen, niin mä vedän tosta pari ylijäänyttä proteiinipatukkaa vaan ja kahvit päälle ja sit mä lähden pikkuhiljaa hiihtelee tietä kohti.
Tuolla on se saareke, missä mä kävin katsomassa sitä leiripaikkaa ihan ekana. Ja tossa näkyykin tuo jälki, mitä pitkin mä hiihdin tänne metsään sitten, mihin mä leiriydyin lopulta. Tästä katsottuna mä lähden tonne vasemmalle. Mä vähän oikasen, ettei mene ihan samaa reittiä kuin eilen. Tää aamu on tuntunut tosi kylmältä. Sen jälkeen kun tulin pois makuupussista, niin vaikeinta on ollut se, kun vaihdoin noin leirivaatteet hiihtokamoihin. Mutta nyt kun lähti liikkeelle ja tuli tänne aurinkoon, niin alkaa tarkenee taas. Noin. Mä oon saavuttanut tämmösen vanhan kärrypolun, mitä pitkin mä eilen menin tonne suolle. Tää muuttuu tosta ennen pitkään sit ihan metsätieksi ja mähän voin tästä seurailla mun eilisiä latuja tonne niin sanotusti ison tien varteen. Oli ihan mukava reissu. Hienon näköinen paikka toi Kolkansuo kyllä on. Lunta nyt oli sen verran, että voi just sanoa tätä hiihtoreissuksi. Mutta ei se mitään. Et saan nyt nähdä, että lämpeneekö tosiaan nämä kerit ja minkälainen tää talveen jatko nyt tästä tulee olemaan. En mä nyt keksi tähän mitään ihmeellisempiä loppupuheita taaskaan. Mut kiva kun katsoit tämän videon ja katsotaan tosiaan mitä kevät tuo tullessaan. Se on moro.